Tosiaan täällä on Vesalla tää Fordi ja sen lisäksi hänellä on kyllä aika makea pyöräkin tässä. Onko kesäkausi avattu jo? Joo, ajoin sillä moneen vuoteen kuule. Olisinko ajanut viime vuonna 60 kilometriä, mutta nyt olen ajanut jo 160. Wow! Ja hei, nyt on aivan upea keli. Mä olin niin onnekas nyt siitä, että olen täällä tänään ja toivottavasti koko pari viikkoa, mitä mä oon Suomessa, niin olisi näin kaunista ja Suomi näyttää parastaan. Ja tää on nyt sun autotallis, aivan mahtava hei. Sulla on täällä, mitä sulla kaikkea täällä on? No en tiedä itsekään. Romua aivan täynnä. Mutta jotenkin se on kyllä hienossa järjestyksessä, tällä kun mä tuun sisällä. Järjestystä ei ole minkään näköistä. Kato nyt. Vaimo hakee täältä joskus jotain puutarhatarvikettansa, mutta ei löydä. Mutta ei se mikään ihme, ei täällä ole puutarhatarvikkeita. No Ainakaan nimenomaan. kovin paljon. Nimenomaan. Ja eikö tämän rakennuksen nimi ole autotalli? No joo. Oi että. Hei, mennään tonne pihalle. Sä siirsit sinne tonne jonkun. Tää on se syy, miksi mä ottelin suhun yhteyttä ja jostain syystä noi Dodge Coronetit on vähän lähellä sydäntä. No. Sitten sulla oli tällekin joku tarina. No tälle on itse asiassa semmoinen tarina, että me nuorena miehen alkuina laulettiin tämmönen yksi auto. Vähän niin kuin loppuu. Okei. Ja mä sitten ilokseni huomasin 2-3 vuotta sitten, että se sama auto on edelleen hengissä Eurajoella. Wow. Ja mulla on jotenkin ollut näihin koronetteihin semmoinen, varmaan joku nostalgia-juttu siitä varuudesta. Ja yllättäen näin sen tuo Jaatsin puistossa viime. Mä katsoin, että kellä toi on. Tämä auto on ollut Sammaljoella vuosikaudet, mutta sitä ei oikeastaan näkynyt ja kaveri ilmoitti, että se olisi kyllä vähän niin kuin myytävänäkin. Noniin. Ja sitten sovittiin, että jos se sopii tonne talliin, niin mä ostan sen. Ja se sopii. Mä en ole sille sen koommin oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Joo. Eli tää ei ole mulla kauhean kauaa ollut, että syksystä asti. Mut sitten tosiaan tää on ollut taksina ja sitten sulla on se kirja siinä. Joo. Tää on ollut taksina Parikkalassa Uudesta. Ja sieltä se meni Jyväskylän seudulle ja Ollus ja Jyväskylän seudulla pitkään, kunnes se tuli tänne Pirkanmaalle. Ja nyt se on siinä. Nyt se on siinä. Siitä oli historia aika helppo tehdä, koska se ei ole ihan hirveästi kiertänyt. Niin, että se ei ole niin kuin Suomesta sitten lähtenyt sen jälkeen, kun se on tullut tänne. Ei ole. Se on sinne Imatran urheiluautoon. Se on kiitosottia siellä. No niin. Ja sieltä se on myyty sitten Parikkalaan taksiin. Joo. Ei näytäkö sitä sun kirjaa? Se on ihan mielettömän Tää oli ihan kiva tehdä. Mä tykkäsin tästä tekemisestä, koska toi perikunnat ja vanhat omistajat oli suopeita tähän hommaan. Joo. Eli lähetti mulle vanhoja valokuvia ja jokainen teki tarinaa autosta. Eli täällä on paljon tarinaa, mitä se on käynyt läpi. Toi on upea. Ja vanhoja valokuvia, ne oli mun mielestäni ihan aarteita, että se oli kivaa, kun niitä sai. Ja jokainen omistaja on siellä ja on eri aikakausilla kuvia. Tuossakin näyttää olevan muuten alla noi Wolfraset tai slotit, jommat kummat, mitkä sitten onkin.
Aivan mieleen. Ja jossain on vähän matkittu 500 sen maskiakin, kun on maalattu muistaakseni. Joo. Kaikenlaista. Kaiken näköistä siinä on, että tässä on Ossi Keitaaranta ottanut kuvia sillä tavalla. Vähän on tehty jarruremonttiakin ja hienoa, kun on otettu valokuvia. On, siis ne valokuvat. Totta kai tarina on tärkeä, mutta se, että sä Joo, ja näet meille sitä. se tuli Jari Huhtaniemeltä. Okei. Okay. Miksi Jari Huhtaniemikin kuulostaa jotenkin tutulta? Hän on Sammaljoelta. Niin, kun kyllä mä täältä hänen niin paljon. kuvansakin. Ja itse asiassa tästä mä melkein sen ostin. Tämä kuva on siitä. Okei. Tosin ei tehty kauppoja juuri silloin. Ihan silloin ei vielä. Se tehtiin sitten seuraavana vai sitä seuraavana päivänä. Kunhan katsottiin, että tämä jollain lailla mahtuu tuonne talviin. Se olikin hyvä. Hei, mä vähän kierrän tätä. Mä niin tykästyin tähän väriinkin, kun kyllä se väri aina vähän kuitenkin merkkaa. Ja kun mä näin tän siellä Facebookissa ja sitten kun mä tiesin, että mä tuun Suomeen, niin mä ajattelin, että mun on ehdottomasti tavattava tämän auton omistaja ja tänään mä oon täällä. Itse asiassa mä ihmettelinkin, että miten tämä voi kiinnostaa niin paljon, koska tämä on oikein karvalakkien karvalakki koronetti. Niin, Tästä ei sitten meinaan auto varusteltavaksi mene. joo, mutta se siinä onkin se perusasia, että näillä on ne tarinat ja nyt sulla on siinä se kirjanen, niin se kertoo enemmän ja se on enemmän arvokasta kuin yhtään mitkään varustelut, hei. Nyt me nähdään vähän tonne. Ja sitten on tää ihmeellisyys, että mä en ole nähnyt. Tilaahan siellä on, mutta se on slantin kutonen. Ja nää kun on yleensä ollut kasilla ja automaatilla ja kaikilla tehostajilla. Niin just. Mutta tää on joku ihme luonnonoikku. Tässä ei ole mitään. Onkohan se sitten jo silloin aikoinaan ajateltu, että jos tulee maksuksi, niin ei tarvi mitään erityisvermeitä. En tiedä, mikä tarina siinä on. Se on saatu halvaksi. Niin, halvaksi joo. Halvaksi. Joo. Ja varmasti ollut koroneteista halvi. Niin. Mut hyvin on palvellut. No nähtävästi. Joku siinä on tienannut varmaan jo silloin uutena. Täällä on mun mielestäni Ossi Keitaaranta on tän Wow. pistänyt tän takaluukunkin aika mallikkaaseen Tää asuun. on siisti. No. Sinne mahtuu, hei. Sinne mahtuu joo. Wow. Ja sit kun vertailee näitä nykyautoja, niin on kyllä. Puhutaan ihan eri kieltä. Silloin kun mä haastattelin sitä Ossi Keitaarantaa, niin se oli tilannut tähän puskurin Amerikasta ja se oli sen vaihtanut ja oliko jotain tiivisteitä. Joo. Mutta ei tämä nyt mikään ihan järisyttävän paha varmaan ole ollut koskaan. Niin. Sä varmaan haluat se mulle käynnistää ja mennäänkö me sitten käymään siellä kirkolla? Mennään vaan. Jos se lähtee käymään siellä. No kyllä. Mä niin luotan. Ootko sä ajanut nyt jo kesäkauden avannut tälläkin? Mä oon täällä ajanut jonkin verran. En mä oo mitään kilometrejä katsonut. Oi! Miten on? Tän vihreä kauni. Tää on kyllä ajanut kyllä yllättävän paljonkin. Eihän se mikään miellyttävä ajaa ole ainakaan missään kaupungissa noilla varusteilla. Suorastaan sanoen järkyttävää. Mikä siinä on se järkyttävä? No kun ei ole mitään tehostajia Niin. ja tämmönen vanha ukko on jo tottunut automaattilaatikkoon. Joo. Olen käsikarahvaa tuossa veivaat, niin ei. Se ei ole tätä päivää, mutta ei ole autokaan tätä päivää. Ei.
tiedätkö mitä? No. Täytyy tunnustaa, että mä en ole koskaan ajanut autoa käsivaihteella. Tämä on mun eka kerta myös siinä. No hyvin se sitten menee. On manuaali ollut täällä. Joo. Mä oon sitä ikäluokkaa. Tää on ihan makeeta. Mä en kestä. Nyt me mennään tonne. Suoraan. Suoraan. Ja tiedätkö mikä haaste siinä on, että tänä aamuna mä hyppäsin autoon, niin se oli kans nyt sitten ensimmäistä kertaa 3 vuoteen, kun mä taas ajan tällä puolella. Niin mä olin vähän silleen, Aivan, Australiassa on, joo. mä jännitin sitäkin ja nyt yhtäkkiä mä istun tässä Dodgessa ja ajelen täällä kuule. Wow! Mä oon niin kuin autotyttö henkeä ja veren ollut aina. Mutta en mä niin. Kyllä mä sillä Dodgella sen viimeisenä kesänä kun oltiin täällä, niin oltiin toi Euro Cruising, niin mä ajoin sen kokonaan ja se oli aika pitkä, se oli kyllä mahtavaa. Ja väkeä paljon. Väkeä paljon ja sit se oli ihanaa kun ne tulee kato sinne Sitten tosta mäkeä alas. ne tulee sinne reitin varrelle tiiäks, ja niillä on sohvat ja pöydät ja tästä tulee nyt palaa enemmänkin historiaa, kun tää on tää vanha kirkko. Joo, mikä palo silloin Joo. muutama 10 vuotta sitten. Niin, mutta onko se palannut 2 kertaa? Ei ainakaan nykyhistorian aikana mun käsittääkseni. Sitä en tiedä mitä ihan alkujen alussa on. Ja silloin mä muistan, kun toi Tyrvään kirkko paloi, toi, Aivan. se oli silloin, kun mä olin. You can find me at the bottom of the ocean. You can see me beyond
Ja suoraan talliin. Tää on... Kiitos. Noin.